Ja se on morjesta. Nyt mennään koittaa Deadliest Catch the Game, eli sama kun Discoverilla on TV-sarjana ainakin pyörinyt, eli ravun metsästystä, ja niin kuin tuolta oikealta alhaalta nähdään, niin tää on alfa-bildia. Ja on Kickstarterissa parhaillaan. Täältä saa näköjään ainakin tän ajankulun ihan reaaliaikaankin, mutta nyt ollaan tossa vakiossa, eli 25 minuuttia kestää pelin sisällä tunti. Okei. Ja missähänkö päin ne ravut on? Pistetään mä näin niitä ohjeita. Okei. En mä taju tästä taas yhtään mitään. Nää nyt on suhteellisen... Mennäs vaikka tohon kohtaan. Siinä meidän ravunpyyntihäkit. Sen verran mä sitä jokainen nyt jotenkin pätkii. Mun tuolla taustalla kyllä kaiken maailman prosesseja käynnissä, se voi johtua. Krane, okei. Mistä sitä liikkuu? Tosta. Oho, edespäin. Näin päin. Okei. X-sää. Tuonne pitäisi ottaa jostain löytää. Okei, sit me saadaan tuonne poiju ainakin. Se menee tuonne. Aha. Sä heitit sen sit valmiiksi sinne. Täältä me saadaan varmaan. Okei, täytyy ensin. Ah, siellä on. Varmaan tollanen. Okei, se otti sen sit samasta X:stä. Pätkii kyllä tosi rajusti nyt tän. Tää on tosissaan nyt ihan alfa-versioita. Laita häkki kiinni. Meidän pitäisi jostain saada se sit tonne. Oh, siinä on vipu. Ja sinne ei menekään. Siellä yksi merta sitten. Mistäs täältä päästään näköjään ohjaamoon? Mistäköhän tää laittaa? No C:stä tietenkin, ainahan se sieltä. Laitetaan nyt vähän jonnekin päin.
Näytetäänkö me tohon sitten? Tohon sitten heti tää toinen. Okei, ja sitten mitä sinne piti nyt tehdä? Toi auki. Sitten piti hakea poiju sieltä. Näin. Heitetään se sinne ja pakkasesta vähän syöttiä. Aha, siitä tuleekin tosta yhdestä palasta useampi. No sehän on hyvä. Noin. Ja kantta kiinni. Mistä oliks täältä? Joo. Mä siis hiukan koitin noita ohjeita tossa lueskella, mutta se ei tarkoita yhtään mitään silti. Okei, nyt meillä on siinä ja jossain muualla sitten yksi. Päästäänkö mä... Aa, täältä pääsee suoraan, ei tarvitse kiipeä tuolta. Tuolta. Mistä mä tiedän, miten kauan ravut. Odotetaan nyt 49 tuntia. Okei, se oli liian paljon varmaan, kun toi punaisena. Se tästä täytyy sanoa, että on se hyvä puoli, että kun mä oon kuitenkin kattonut sitä TV-sarjaa, niin mä tiedän niinku sen puolesta, että tavallaan, että mitä tästä niinku jollain tasolla kuuluu tehdä. Sitten oli täällä jossain. Olisiko se toi? Pyöriikse. Ah, joo. Siihen tuli toi. Tuli toi koukku tuolta, joo. Eikä ainuttakaan rapua. Tekee sinne sit tota uutta syöttiä ja otetaan. Jaa, mut hetkonen, siellähän oli jossain varmaan poiju. Aa, siinähän se on. Siinähän se on. Mitä? Niinku se meni jo mereen. Okei. Okay. Jaa, niin mut täytyyks toi jättää. Mistä ne menee ne ravut sinne? Katsotaas. Joo, toi on tehty. Kyllä se täytyy.
ajua. No, heitetään sinne uudestaan siihen sitten. Nyt mä oon laittanut kiistä. Noin. Ja hetkonen, missäs meidän oli se toinen? Ei meikäläinen käsitä. Mennäs tonne. Itseasiassa vaihtui kuvakulmaa. Tuolla, eli pakitetaan sen luokse. Liikkuuks tää johonkin? Jaa, tuolla nopeus liikkuu. Liikkuu. Eli toi 49 tuntia on siis ainakin nyt liikaa. Mahdetaanko me edes nähdä sitä tästä mistään? Mistä se koukun sai tosta? Päällä täytyy vähän kyllä nyt vähän johonkin suuntaan liikutella tätä paattia. Kyllä mä veikkaan ainakin, että toi punainen tarkoittaisi sitä, että täkkiä mennään tuonne. Se koukku, siinä äkkiä heitto. Tuonne väliin. Näin, sit se oli täältä. Eiku hetkinen, meillähän on tossa. Jaa, eipä, täytyy nostaa se täältä. Toi. Ja vähemmän yllättäen meillä ei ole siellä mitään. Noustaan se. Minne sinne tuli tonne. Tässä kyllä jää niin, että me jäädään ilman rapuja. Mistä mä tiedän nyt sitten, että mikä on sopiva aika? Siinä vaan kerrotaan, että se näkyy siellä. Elikkä hetkonen. Otetaan nyt 12 tuntia tällä kertaa. Niin, nyt se on. Nyt se on sopiva. Sit piti käydä nostamassa toi. Otetaan koukku. Ja ei yhtään rapua. Eli tää on vaan huono
huono mesta sitten. Aikas lailla pätkii nyt kyllä. Onko se sitten jotain valoja kanssa tässä paatissa? Ei. Tosi raju pätkimistä nyt tässä sateella. Jäädäs toi nyt pois. Sekin sieltä ylös ja ei niin mitään. Mistä sitten on saa laitettu tota? Noin päin. Jahas. Takas tonne satamaan. Ei ainakaan rapuja tullu. Mitäs tää nyt sit on? Mitään saatavissa. Noita nyt. Noin. Ja semmonenkin. Mis tää on? Musta taas noita nyt. Pari lisää. Tässä ero on äijällä, mutta ainakin tää on vähän parempaa settelää sitten. Näin. Mistäs mä taas näinkään? Aa, niin. Äppelissä on näitä. Mä en vielä ollut sentään aikaa hiukan aikaa tässä. Sieltä laitetaan
valoa jostain päälle. Tollanen otettiin ja... Noin, ja toi auki. Käydään hakemaan täältä niitä meidän uusia. Näitä. Mitä? Millä mä saan? Parempaa ruokaa niille tänne. Noin ja... Kansi kiinni ja... Sitten nopeasti vielä nosturilla. Valo olisi kyllä tässäkin ihan näppärä. Tämä on tämmönen, kun ei niinku tuntuu, ettei tästä ruudun päivitys niinku hyydy, vaan tää jämähtää koko peli aika rankasti, mutta tiiä sit johtuuko se siitä, että mulla on tuolla YouTubeen uploadaamassa parhaillaan taustalla videota ja muutama muukin prosessi kyllä käynnissä, niin se voi olla, että se johtuu ihan siitäkin. Muutama noita ostettiin, niin mä nyt heitän ne kaikki tähän samaan läjään. Minä ittekö? Vai toi? Toivo siinä nyt sen, kuka blokkailee. Ilmeisesti. En oikein nähdä nyt mitään, kun... Tässä toi nyt sieltä pois. Kansi auki. Syötti. Täytyis muistaa, että näitä täytyis saada sieltä ylös ennen kuin tää ravunpyyntikausi loppuu. Mulla oli vaan 5 päivää se. Mikäs se sinne meni?
sitten vielä nopeasti se viimeinen. Mä olis vielä parantamisen varaa tässä teknisessä toteutuksessa. Hei! Mä heitin mereen sen, mä vedin ohi sen siinä. Noni. Menetettiin sit. Oi perhana. Ai perhanan perhanaa. No, sitten tehdään täältä valmiiksi ja tällainen. Ja siirretään toi pöytä tonne. Ja skipataan aikaa. Siellä on ihan kauheasti. Kai mä nyt tän verran. Tän verran on aikaa. Ne on kaikki tossa samassa läjässä, mitä tässä mahtaa nyt käydä. Täällä ei. Koukku tuli tosta ja toi tuli tuolta. Eiköhän nyt liiku mihkä. Siellä ei ottaa ravun rapua. Toi pois. Todennäköisesti mulla on vaan aivan väärillä niinku rapuapajilla. Vähän pahoin pelkään näin. Ei ravun rapua. Voi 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 voi, eipä noissa muissakaan kyllä sitten oo. No, aina väärä nappi. Potentiaali tässä pelissä kyllä on, kunhan nyt vaan saa tän niinku teknisen puolen toimimaan ja ehkä, aha, ehkä vähän jonkinnäköistä ohjeistusta tai jotain.
tää on hankala täältä kuvakulmasta. Okei. Sit voitais vielä muutama tunti venata. Mistäs mä nyt näin sen tota... Mistä mä nyt tiedän sen, että miten kauan tätä niinku... avunpyyntiaika... Ei tuolla... ylhäällä. Tyhmä minä. Yksi vuorokaus, 2 tuntia. Minä toi pois. Eli... yksi vuorokaus, 2 tuntia. Me nataan vielä 6 tuntia. Okei, no nyt se meni jo keltaiselle. Sade sen täällä loppu. Ja ei ravun rapua. Mikäs siinä nyt sit? Eli ne välttää kivikkoa. Okei, eli tuommoisessa syvyydessä. Sitten katsotaan nyt tätä karttaa. Mistä mun pitäisi tästä nyt niin kuin... Miksi se ei näe sitä? Mites se meni? Okei, eli ne olisi ollut niinku todennäköisesti täällä alueella. Mennäänpä takaisin sit tonne ja... jäi tältä kaudelta ravut saamatta. Vähän lisää polttoainetta. Siellä on 9 tuntia jäljellä.
Se nyt ei mennyt ihan putkeen. Okei, tässä on nyt tää demo kokonaisuudessaan. Mennääs yrittää uusiksi. Laitetaan päivä tonne lisää. Mennään kauppaan, että tää nyt alkoi tietty niinku alusta. Ja näin, ja nyt otetaan opista taas baaria, lähdetään kattoo, eli mä sanoisin, että niitä olisi tuolla välissä. Kun ei yhtään tiedä, miten miten kauan niitten täytyy olla. Tänne laitettiin noita. Toivotaan, että tää on vähän parempaa. Parempaa seppälää niin sanotusti. Noin, ja kansi kiinni. Hän meni sinne. Ja taas tos nyt sen verran. Noin. Vähän eteenpäin, ettei oo silleen samassa läjässä kuin äsken. Ja nyt koitetaan olla heittämättä mereen. Taas vähän aavistus eteenpäin. Jännä tää nykiminen kyllä, kun se on niinku... Se toimii sulavasti ja sitten aina tietyillä väleillä se niin kuin vaan pätkäsee sen. No, ei anneta sen nyt haitata, kun syöttiä. Mut
kun ne värit siinä mua jotenkin hämää, et kun sit se oli niinku mukamas liian kauan taas jo. No se on lukka täältä. Se on tosta. Mikäs siinä nyt sit on? Jääkö tää nyt? Tämä nyt sitten tielle mukamas. Kyllä. Katsotaan missä kohtaa me ollaan. Ok. Heitetään tohon nyt vielä yksi. Toki voihan tämä nykiminen johtuu myös tästä tallennuksesta. Mulla on menossa tuollaiselle todella vanhalle kiintolevylle, mikä pitää kyllä aikamoista rutinaa, että se voi olla, että se on vaan hajoamassa ja johtuu sitten myös siitä. Noin ja... Sitten tiputellaan. No. Ehkä mä en laita noita enempää. Venataan tässä nyt tota... Mahtaisikö me tehdä niinku kaksi reissua per... Varataan nyt 80 tuntia. Eipä ne ravut sieltä pois, ne voi korkeintaan kuollut sitten. Eihän ne niinku... Oho, vedinkö mä sen nyt? Siellä näkyy rapu, siellä näkyy rapu. Jee! Me saatiin eka rapu. Missä tätä pöytää liikutettiin? Jee! Jee, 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 meillä on rapu. Pitikös täältä hakkee tää? Mikä tän merkitys oli? Ää,
Mistä se mennyt? Aha. Se meni nyt niinku suoraan, se ei ollut hyväksytty. Se ei ollut hyväksytty rapu, tai se oli naaras. Sitten mukamas. Ei oo muuten ravun pyytäminen mitään helppoa hommaa. Noin. Pystyköhän täältä vetämään noin pitkälle. Sielläkin yksi rapu. Jee. Ja kun mä ymmärtäisin, että miten... Miten tota noin... Mitä? Aa, mun pitää tää. Noin. Mistä mä nyt sit... Siis mistä mä nyt tiedän tän? Okei. Ja mikä sitten? Niin se menee nyt tännekö? Sitten otetaan tämmönen hyvä rapu. Mihin se heitetään nyt sitten? Noin. Mä luulen, että nyt noin muut saa jäädä tonne. Tonne tota noin. Ja... Käydään, tästä tulee niin pitkä video, että... Mennään nyt tää yksikin rapu. Myymään ja katotaan mitä siitä saadaan. Täälläkö ne myydään? Ei. Täällä. Eli meillä on niinkun... Joo, me saatiin meidän ensimmäinen rapu myytyä. Saatiinko me 70 siitä? Tämähän meni hienosti. tunti melkein meni, että saatiin ensimmäinen rapu myytyä. Mä luulen, että tähän on ihan hyvä lopetella. En mä tätä sen enempää nyt jaksa lähteä sieltä hakemaan. Täytyy katsella, kun tähän vähän tulee päivityksiä. Nää beta tähän edistytään. Nyt tähän ollaan vielä alfassa, mutta
Tässä oli ihan potentiaali, mutta tota noin, täytyy vähän paremmalla kertaa koittaa katsoa sitä sitten, että mistä löytyy sitten rapuja, mutta tota, lopetellaan tämä video tähän, se on morjesta.